Moi! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tämä on eka tämän kevään lukuvinkkivideo. Mä sitten tänään keväänä lukee simppikirjaa. Mä teen kuin Ystävät yhdessä simppikirjaa. Mä oon lukenut ainakin tänne asti. Lukenut, että on siis Ystävät yhdessä simppikirjaa. Ja mä teen tää Volkkarin esittely videon nyt. Telkkari, tykki, sohva, tuoli, matto, lepasto ja romua. Tänne pieni, hieno olkkari ja takkakieltä. Tilaa kanava, jos tykkäsit videosta, niin paino peukku ylös. Tätä hienoa sinistä nappulaa, turkoosia nappulaa. Ja se olisi ensi videoon. Hyvää katsotaan.